Arvoisat Viron ja Unkarin presidentit, arvoisat ministerit, arvoisat parlamenttien edustajat, suurlähettiläät ja muut kutsuvieraat, hyvät suomalais-ugrilaisten kansojen edustajat. Minulla on oikein suuri kunnia toimia tämän suomalais-ugrilaisten kansojen 7. maailman kongressin suojelijana. Toivotan lämpimästi teidät kaikki tervetulleeksi, arvoisat kollegani Virosta ja Unkarista, arvoisat ministerit, muut kutsuvieraat sekä erityisesti suomalais-ugrilaisen ja samojen kansojen järjestöjen varsinaiset edustajat ja tarkkailijat. Tämä on minulle samalla mieluisa tilaisuus osallistua jo toista kertaa Suomen tasavallan presidenttinä maailmankongressiin, joka 4 vuoden välein kokoaa sukukansojamme ympäri maailmaa yhteen. Lahden Sibelius-talo ja kauneimmillaan oleva kesä täällä Vesijärven rannalla tarjoavat toivat puitteet kongressille, joka teemana on osuvasti suomalais-ugrilaiset kansat kohti kestävää kehitystä. Kongressi tarjoaa erinomaisen tilaisuuden tarkastella kansojen tämänhetkistä tilannetta niin kielen, informaatioympäristön kehityksen, talouden ja ympäristön kuin myös kansalaisyhteiskunnan ja muuttoliikkeen näkökulmasta. Tässä maailmankongressissa eivät ole mukana ainoastaan Suomen, Viron, Unkarin ja Venäjän lukuisat suomalais-ugrilaisia ja samojen kansoja edustavat kansalaisjärjestöt, vaan myös muissa maissa asuvien vähälukuisten tai uhanalaisten kieliryhmien, kuten liiviläisten ja kveenien kansalaisjärjestöt. On ilahduttavaa, että kohtaamme Lahdessa sukukansojemme edustajia niin Keski- ja Pohjois-Euroopasta, Itämeren rannoilta kuin myös laajalta Venäjältä aina sen pohjoisimpia alueita myöten. Suomalais-ugrilaiset kansat elävät maailmassa, jossa suuret valtakielet hallitsevat kansainvälistä mediaympäristöä ja näin vähentävät pienten kielten ja kulttuurien elävinä säilymisen mahdollisuuksia. Suomalais-ugrilaisten kielten puhujia on kaikkiaan yli 23 miljoonaa, joka sinänsä on laaja joukko. Useat kieliryhmämme kielet ovat kuitenkin verrattain vahvoja, mutta monet pienemmistä suomalais-ugrilaisista kielistä ovat uhanalaisia ja vaarassa kuolla sukupuuttoon. Tämän kongressin puitteissa tapahtuvan yhteistyön suuret haasteet liittyvätkin pienten kielten säilymiseen ja elvyttämiseen, samoin kuin alkuperäiskansojen ja vähemmistöihin kuuluvien oikeuksiin liittyviin kysymyksiin. Kunkin suomalais-ugrilaisen kansan ja sen kielen asema on erityinen ja historiallisen kehityksen tulos. Kielet muuttuvat jatkuvasti niitä käyttävien yhteisöjen mukana. Vuorovaikutus ja sen kautta tapahtuva uuden oppiminen ja uudistuminen on yksi merkki kielen elinvoimaisuudesta. Koulutus on keskeinen keino säilyttää ja kehittää alkuperäiskansojen ja vähemmistöjen kulttuuria. Tässä valtion toimet eivät kuitenkaan yksistään riitä, vaan tarvitaan myös muita aktiivisia toimijoita. Tällaista elvytystoimintaa tarvitsee muun muassa karjalan kieli, jota Suomessa puhuu aktiivisesti vain noin 5000 henkilöä, mutta sitä ymmärtää huomattavasti suurempi määrä. Karjalan tasavallassa ja Tverin alueella karjalan kieltä taitavia on huomattavasti suurempi määrä. Suomi viettää ensi vuonna itsenäisyytensä 100. juhlavuotta. Tarinamme kansana ja kulttuurina on kuitenkin paljon pidempi. Omaa menneisyyttämme ymmärtääksemme olemme aina kiinnittäneet huomiota myös sukulaiskansoihin. Tutkijoilla on tässä ollut erityinen rooli meille kaikille. Kunnia siitä, että olemme tänään täällä, kuuluukin niille lukuisille kielitieteilijöille, arkeologeille,
kansantieteilijöille, maantieteilijöille ja muille tutkijoille, jotka ovat luoneet vankan pohjan laaja-alaiselle yhteistyölle. Suomessa uraa uurtavaa oli Helsingin yliopiston ensimmäisen suomen kielen professorin M.A. Castreenin työ suomalais-ugrilaisten ja samojedi-kielten, eli uralilaisten kielten tutkimuksen ja kansankieleen alalla. Castreen työskenteli yhdessä suomen kirjakielen kehittäjän ja kansalliseepoksemme Kalevalan luojan Elias Lönnrotin kanssa tekemällä vuonna 1842 yhteisen tutkimusmatkan Lappiin asti sekä Luoteis- ja Pohjois-Venäjälle. He tutkivat sukulaisheimojen kieltä ja kansantapoja. Castreenin tutkimustyötä ovat jatkaneet monet kielen ja kulttuurin tutkijat Suomen lisäksi niin Venäjällä, Virossa kuin Unkarissakin. Olen iloinen siitä, että tämä tutkimustyö jatkuu elävänä maittemme yliopistoissa ja tutkimuslaitoksissa. Teemme suomalais-ugrilaista yhteistyötä tietoisina menneestä, mutta tulevaisuutta varten. Maailma ympärillämme muuttuu vauhdilla. Tunnemme sen vaikutukset talouteen ja turvallisuuteen niin yksilöinä kuin kansakuntinakin. Tämän hetken kansainvälisten kriisien paljolti luomien muuttoliikkeiden valossa meidän on ehkä helpompi ymmärtää, että myös menneisyydessä on ollut muuttoliikkeitä, jotka ovat ajan saatossa johtaneet suomalais-ugrilaisten kansojen ja kielten tämänhetkiseen tilanteeseen. Globaalit talouden muutokset, kriisit ja konfliktit luovat uutta todellisuutta myös kielivähemmistöille. Tavoitteena ei voikaan olla olosuhteiden muutoksen pysäyttäminen, vaan muuttuvissa olosuhteissa menestyminen. Nuorissa on tulevaisuus. Näin on tietysti myös suomalais-ugrilaisuuden tulevaisuutta rakennettaessa. Yhä verkottuneemmassa maailmassa vähemmistöjen kulttuurin ja kieleen perustuvan identiteetin säilyttäminen on haastavampaa kuin koskaan aikaisemmin. Mutta vain nuorten mukanaan tuoman innon, uusien ajatusten ja toimintatapojen myötä voi myös suomalais-ugrilaisten kansojen nykymuotoinen, miltei 4. vuosisataa vanha yhteistyö jatkua ja myös kehittyä. Tässä yhteydessä haluan myös korostaa suomalais-ugrilaisten kansojen maailmankongressin luonnetta kansalaisjärjestöjen välisenä yhteistyönä, jota osallistujat valtiot tukevat. Kansalaisten ja heidän järjestöjensä vapaa toiminta ja mahdollisuus yhteistoimintaan ovat vahva ja aito uutta luova voima. Seuraava maailmankongressin järjestäjän sovitun rotaation mukaisesti Virossa. Maailmankongressin järjestämisestä vastaavan konsultaatiokomitean päämaja on ollut Suomessa Suomi-Venäjän seurassa. Haluan lausua lämpimät kiitokset konsultaatiokomitealle niin tämän kongressin järjestämisestä kuin sinnikkäästä ja tuloksellisesta työstä maailmankongressiprosessin säilyttämisessä elävänä ja dynaamisena. Suuret kiitokset myös niille lukuisille kansalaisjärjestöille ja vapaaehtoisille, jotka ovat osallistuneet tämän kongressin järjestämiseen. Näillä sanoilla, hyvät ystävät ja sukulaiset, avaan kongressin ja toivotan kaikille läsnäolijoille oikein mielenkiintoisia ja tuloksellisia kongressipäiviä täällä kesäisessä Lahden kaupungissa ja sen luonnonkauniissa ympäristössä. Kiitos.